Terve. Tänään puhutaankin levon ja harjoittelun oikeasta suhteesta. Lähdepä sinäkin kuuntelemaan, minkälaisia ajatuksia mulla tänään on tästä teemasta. Mä olen monesti sanonut, että on parempi olla aliharjoitellut kuin yliharjoitellut. Ja tällä mä tarkoitan nimenomaan sitä, että moni meistä niin kuntoilijoista kuin myöskin kilpaurheilijoista niin ei huomioi sitä, että jos oikein kovaa harjoittelee, niin se ei välttämättä aina nosta kuntoa. Eli jos me ajatellaan sitä, että se joka eniten ja koviten harjoittelisi, kehittyisi kaikkein parhaiten, niin tämä valmentaminen olisi varsin helppoa, mutta näinhän se ei mene. Harjoittelussa meidän tulee huomioida sekä toisaalta tämä fyysinen rasitus, mutta myöskin tämmöinen psyykkinen rasitus. Ja me puhutaan paljon niin psyykkisestä rasituksesta kuin fyysisestä rasituksesta. Ja nyt mä olen tullut tosiaan niin kuin Polvijärvelle, ja täällä Polvijärvellä on aika rauhallinen maisema. Itse asiassa takanani oleva järvi on kuitenkin Viinijärvi, mutta tämmöinen maalaismaisema rauhoittaa hyvin mielen ja täällä voi niin kuin hetken aikaa hengähtää kaupungin kiireestä. Eli aika yksi hyvä konsti tosiaan tämän psyykkisen rasituksen hallinnaksi olisi se, että vaihtaa välillä ympäristöä ja katsoo, että ottaa vähän niin kuin iisisti tätä elämää. Siinä mielessä tällainen niin kuin rauhoittuminen maalla saattaa myöskin monelle olla ihan hyvä konsti. Mä olen oikeastaan monesti sanonut, että meidän täytyisi, niin kun me harjoitellaan ja kuntoillaan, niin meillä tulisi olla joku tavoite, jota varten me harjoitellaan. Ja sen tavoitteen kautta ja niin kun siihen peilaten tämä meidän harjoittelu ja lepo ja toisaalta harjoitukset sitten niin tulisi tehdä. Eli kun mulla on esimerkiksi nyt elokuussa pyöräkilpailu, johon tähtään, niin se on se päätepistetavoite tälle vuodelle ja kaikki muu niin kuin palvelee sitä ja täytyy rytmittää tätä päätapahtumaa varten sitten nämä eri harjoitteet. Harjoittelussa ja yleensäkin niin kun me treenataan jotain, niin meidän täytyisi huomioida ihmisten yksilölliset erot ja se mikä sopii yhdelle, niin ei aina sovi kaikille. Elikkä toisaalta joskus niin kuin tuntuu siltä, että me liikaa kopioidaan toisten ohjelmia ja sitä kautta niin kuin kuvitellaan, että me saadaan hyvää tulosta. Tietysti tähän harjoitteluun liittyy tietyt peruslainalaisuudet, joita tietysti meidän täytyy noudattaa. Ja niin kuin jos kestävyyttä kehitetään, niin kestävyyttä tulee kehittää tosiaan pitkäkestoisilla harjoituksilla. Mutta jos mennään ihan äärimmäisen pitkiinkin harjoituksiin, niin tuntuu siltä sitten, että niistäkin palautuminen vie aina oman aikansa ja me täytyy myöskin muistaa se. No miten sitten tätä harjoittelua tulisi sitten meidän rytmittää, niin kyllähän tämmöinen niin kuin ihan perusopit on ollut, että esimerkiksi tällainen, että pari viikkoa mennään vähän kovennetulla harjoituksella ja sitten kolmas viikko on tämmöinen löysempi harjoitus ja toisaalta sitten vuositasollakin myöskin niin meidän kannattaa miettiä sitä, että minkälaisia nämä meidän harjoituksen rytmitykset on, että luodaanko me peruskuntokausi ja miten se peruskuntokausi lajista riippuen sitten muotoutuu, tulee sitten kilpailuvalmistautumiskausia ja kilpailukausi, jolloin nämä, tietysti nämä harjoittelut on varsin erilaisia sitten ja painopisteet eri harjoittelukaudella on erilaisia. Mutta jos jossakin näissä osa-alueissakin tehdään liikaa, niin hyvin äkkiä mennään ylikuntoon. Aikanaan yksi esimerkki oli oikeastaan juoksuharjoittelusta semmoinen, kun käytettiin keväisin tällaista niin sanottua mäkihyppelykautta, jolla niin kuin pyrittiin tämmöistä kimmokestävyyttä kehittää jalkoihin. Mutta jos ei tämä niin kuin perustaso tällä kyseisellä urheilijalla tai urheilijoilla ollut riittävä, niin hyvin äkkiä kun sitä tehtiin tätä hyppelyä liikaa, niin tuli paljon vaivoja ja sitä kautta sitten oikeastaan koko kesä saattoi mennä pilalle. Eli tavallaan siinäkin näiden eri harjoitteiden osalta on tärkeää se, että me kuunnellaan itseämme ja katsotaan, että mikä soveltuu kellekin. Esimerkiksi juttelin Lasse Virenin kanssa tuossa jokunen aika takaperin ja kyselin häneltä tästä mäkihyppelykaudesta, niin hän sanoi mulle, että hän ei tykännyt tehdä sitä. Vaikka hän ei tehnyt sitä, niin juoksi suhteellisen kovaa kuitenkin.
Eli tavallaan myöskin se, että kannattaa kuunnella itteensä. No miten mä sitten voin tunnistaa tämän yliharjoittelun ja yliharjoittelutilan? Niin eräs valmentaja sanoi mulle aikanaan sellaista, että jos hyvin nukutun yön jälkeen aamulla herää, otat muutamia askeleita ja jalat tuntuvat silloin aamulla väsyneiltä, niin todella ovat väsyneet. Et se kertoo siitä, että edellisen päivän harjoituksista, edellisien päivien harjoituksista ei olla vielä riittävästi palauduttu. Eli tämä tarkoittaa sitä, että silloin täytyy ottaa se päivä ehkä kevyemmin. Vuosia sitten, tosiaan kauan aikaa sitten, niin mä luin Juoksijalehdestä sellaisen artikkelin, että kestävyysurheilijan tarvitsee oppia kärsimään kipua ja väsymystä. Ja no sitten mä otin sen asian todellakin tosissani ja tehtiin kaverien kanssa talvipakkasella 30 juoksulenkkejä ja melkein pariin tuntiin niitä lenkkejä juosti ja mä olin aivan kuollut ja väsynyt koko sen päivän jälkeen ja koko viikon. Ja toisaalta kuvittelin, että kun opin kestämään tätä kipua ja väsymystä, niin kyllä se siitä tulee. Seuraavana kesänä en pystynyt juoksemaan juuri mitään. Eli oli mennyt ylirasituksen puolelle. Mutta meidän tarvitsisi jokaisen löytää se oikea rytmi meidän omaan harjoitteluun. Kuunnella omaa kroppaamme myöskin. Meidän täytyy oikeastaan huomioida myöskin sellainen asia, että iän myötä ihmisen palautumiskyky heikkenee ja toisaalta sit se vaatii kovemmista harjoituksista pidemmän palautumisajan. Ja ehkä mulla itselläkin on tässä vielä paljon opittavaa, että tässä nyt on ikää tullut jonkin verran lisää. Monesti myös mä olen puhunut sellaisesta asiasta kuin että älä tee keskihölmöä. Eli toisaalta se harjoittelu, niin ettei se ole sellaista puuroutunutta tasapaksua harjoittelua. Päivästä toiseen samanlaisia harjoitteluja ei kannata tehdä. Mielellään oikeastaan vaihtelua ja toisaalta myöskin sit siihen, että tulee niitä helppoja päiviä. Tulee myöskin niitä kovia päiviä sitten. Kuinkahan moni meistä osaa hallita oikeasti tämän harjoituksen ja levon oikean suhteen? Se on aika semmoinen mielenkiintoinen kysymys ja sitä kannattaa meidän jokaisen oikeastaan omalta osaltamme pohtia ja tutkailla sitä siihen omaan lähtökohtaamme nähden, mikä meidän niin kuin tämä harjoittelutausta ja ikä ja kaikki tällaiset seikat on. Omalta osaltani täytyy sanoa kyllä, että mulla on vieläkin näiden monien vuosien jälkeenkin tässäkin suhteessa vielä opeteltavaa. No miten mä oon sitten itse tässä harjoitellut tämän talven hiihtokauden jälkeen, niin täytyy nyt sen verran sanoa, että tosiaan siitä on nyt 3 viikkoa, kun viimeksi olin hiihtämässä ja kuinka ollakaan sitten, niin siitä pääsikin melkein heti ajamaan pyörälenkkiä ja toisaalta olen mä koko talven tässä myöskin pitänyt vähän juoksukuntoa yllä ja kävelykuntoa yllä. Eli tässä nyt tuli vähän intouduttua sen hiihtolenkin jälkeen, hiihtokauden jälkeen ja muutamina päivinä tullut jopa 2 harjoitusta tehtyä ja nyt tuntuu siltä, että pikkasen taas mennä yliharjoittelun puolelle, että nyt on vähän syytä ainakin pari päivää vähän himmailla myöskin. Levo ja harjoittelun oikea suhde, niin se on mielenkiintoinen kysymys, mutta lähtökohtana on se, että jokaisen meidän kannattaa kuunnella omaa kroppaamme ja katsoa, että ei harjoiteltaisi liikaa. Muista oikeastaan tämä mun motto, että parempi aliharjoitellut kuin yliharjoitellut. Täällä keväisessä luonnossa, järven rannalla, niin kyllä täällä mieli lepää ja toisaalta sitten kun tämä kevät on tällaista aikaa, niin kyllä tässä kun tulee tänne maaseudulle hetkeksi rauhoittumaan, niin tavallaan myöskin ja pikkasen hellittää harjoittelua, niin myöskin tuommoista fyysistä palautumista tulee tapahtumaan. Mikä onkaan sitten paras keino oikeastaan tällaisen kokonaiskuormituksen hallintaan? Yksi on tietysti se, että osaa välillä ottaa varsin rennosti. Ja nyt mä oon tullut tänne kaverin mökille Polvijärvelle ja mikä se mukavampaa kuin täällä keväisessä auringonpaisteessa istua järven rannalla ja antaa auringon lämmittää. Ja vaikka nyt tänään tulen tekemään semmoisen pienen juoksukävelyharjoituksen, niin tämmöisen palauttavan harjoituksen, niin se rentouttaa. Ja toisaalta sitten kun täältä lähtee taas kotia normiolosuhteisiin, niin
on taas niin kuin virkistyneenä niin toisaalta varmaan henkisesti kuin myöskin fyysisesti. Nyt mä täälläkin lähtee tästä sitten tekemään sellaisen pienen kevyen verryttelylenkin vielä tämän päivän päätteeksi. Tulihan sitä lähettyä sit loppujen lopuksi kuitenkin myöskin tällaiselle juoksu- ja kävelyharjoitukselle. Tai oikeastaan, voisiko sanoa, että se juoksu alussa oli enemmänkin hölkkää. Eli tämmöistä palauttavaa ulkoliikuntaa tässä. Ja tämmöistä aina silloin tällöin kannattaa meidän jokaisen tehdä. Ja monta kertaa olen sanonut tämänkin vuoden aikana, että ei meidän kannata pelätä tätä kävelyä tähän juoksun joukkoon. Tämäkin oli ihan oiva osoitus siitä, että alkuun tuntui pikkasen niin kuin jäykältä toi meno, mutta kyllä se siitä sitten lähti taas menemään. Tällaisia ajatuksia oli tällä kertaa tästä levo- ja harjoittelun oikeasta suhteesta. Ensi viikolla sitten on jälleen uudet videot, uudet aiheet. Ei muuta kuin pysyppä kanavalla. Nähdään ensi viikolla taas. Moikka moi!